koska kaikki tietää, että maailma sähköistyy kovaa vauhtia ja tulee enemmän ja enemmän tämmöistä automaatiota, niin siksi tämmöisetkin työkalut, joilla esimerkiksi pystytään hiilijalanjälkeä laskemaan, niin on tänä päivänä kova juttu. Ja meillä on tähän hieno ratkaisu ja tänään päästään sitten kurkistaa tarkemmin. Omasta puolestani toivotan oikein lämpimästi tervetulleeksi kaikkia, jotka tänne linjoille on tänään tullut kuulemaan aiheesta. Mä oon tosiaan Laukkasen Laura ja tässä Green Carbonilla toimin myynnin ja asiakkuuksien parissa ja nyt on 3. syksy meikäläiselle, kun saan tätä vastuullisuusasiaa edistää suomalaisessa yrityskentässä. Mulla on täällä kaverina meidän yrityksen isä Matti. Haluatko Matti sanoa pari sanaa tähän alkuun? En tiedä, olenko isä vai äiti, mutta toinen perustajista, joo. Tosiaan Toivosen Matti toimarina täällä. Ja mulla on nyt sitten varmaan, jos sulla on 3. syksy, niin onkohan mulla nyt sitten 5. syksy. Eli tosiaan sieltä alkumetreiltä asti. Ja nyt oikeastaan syy, minkä takia mä oon tässä webinaarissa mukana, niin nämä ohjelmisto- ja datajutut on semmoisia, mitkä on vähän niin kuin mun omaa osa-aluetta ja tuolta mun edellisestä elämästä ohjelmistoalalta, niin tänne mukaan tulleita, niin sen takia on nyt sitten tässä webinaarissa myös mukana ja vastaamassa sitten vaikka vähän semmoisia teknisempiäkin kysymyksiin tuolla loppupuolella. Se on oikein hyvä. Itse en ole tekniikan ihme lapsi, niin on hyvä, että täällä on tätä nörttipäätäkin kaverina. Alkuun pari tämmöistä käytännön asiaa. Webinaarit tosiaan nauhoitetaan ja toimitetaan sitten kaikille ilmoittautuneille sähköpostiin jälkikäteen editoituna. Aikataulusta karkeasti me Matin kanssa käydään tätä itse sisältöä läpi semmoinen noin puolisen tuntia ja sitten jätetään semmoinen 10 minuuttia vartti siihen loppuun aikaa kysymyksille. Tosi hienoa, jos haluatte niitä esittää, eli siis saa ihan kirjoittaa sinne chattiruutuun tai sitten avata mikkiä siinä vaiheessa, kun ollaan siellä loppupuoliskolla. Kerron siitä sitten erikseen. Mutta hienoa, jos saadaan keskustelua myöskin aikaiseksi. Ja tämän päivän aiheena tosiaan tämä hiilijalanjälkilaskuri. Ja tarkoitus olisi nyt sitten, että kuulijat saisivat tänään vastauksen siihen, että miksi ylipäänsä hiilijalanjälkilaskuria kannattaa käyttää, mitä kaikkea sillä voi laskea, miten sillä asioita lasketaan, karkeasti mitä se kustantaa ja kenelle kaikille tämä sitten sopii. Lähdetään katsomaan. Lyhyesti tähän alkuun vielä ennen kuin hypätään sinne syvään päätyyn, niin vielä Green Carbonin palveluista. Eli karkeasti hiili- ja luontojalanjälki on se meidän niin kuin sydämen asia ja ydinosaaminen ja ihan tämmöistä perinteisestä konsulttilaskennasta esimerkiksi. Sitten aina tonne tämmöiseen datapuoleen löytyy meiltä osaaminen. Luonnon monimuotoisuus tärkeä juttu myöskin. Hyvä tiedostaa, jos mietitte vastuullisuuskumppania, niin valitkaa sellainen, jolla on osaamista myös biodiversiteettiasioista. Pystytään tehdä esimerkiksi organisaation luontojalanjäljen laskentaa. Se on kyllä ihan tulevaisuuden tosi tärkeä juttu tähän hiilijalanjälkilaskennan ohelle. Hiili Plus-palvelu suunnattu ihan puhtaasti metsänomistajille ja meillä on myös ihan loistavat yhteistyökumppanit. Nämä siksi, että tosiaan Green Carbon siellä E-sektorilla eli ympäristöasioissa, mutta silloin kun meidän asiakkaat tarvitsevat esimerkiksi tämmöistä kokonaisvastuullisuuden raportointia ja palveluita, työkaluja siihen, niin meillä on nämä kumppanit, joiden kautta se sitten onnistuu. No niin, sitten sinne päivän aiheeseen. Eli ylipäänsä, minkä takia sitä hiilijalanjälkeä nyt sitten yrityksessä lasketaan, niin olisi totta kai mahtavaa sanoa, että se ykkösjuttu on aina se niin kuin vihreä sydän ja halutaan toimia vastuullisesti. Ja varmasti monessa kohtaa se niin onkin, mutta usein siellä tulee kuitenkin se ensimmäinen juttu, eli halutaan vastata asiakkaiden tarpeisiin ja myöskin säilyttää se kilpailukyky siellä markkinassa. Ja tässä nyt on ollut niin kuin viimeisen sanotaan muutaman vuoden aikana tämmöinen aika raju pyörremyrsky suorastaan, että toi sääntely on kasvanut tosi kova vauhtia, tuntuu, että ei siinä meinaa perässäkään pysyä, mutta se on nyt aiheuttanut sen, että isot yritykset on raportointivelvollisia, mikä on totta kai hieno juttu, että koko ajan enemmän niin kuin vaaditaan yrityksiltä sitä vastuullisuutta ja isot ensin, pienet perässä, mutta tämä tosiaan valuu nyt sinne arvoketjuihin, eli kaikki firmat, jotka on näiden isojen firmojen arvoketjussa jollain tapaa mukana, tuottavat palveluita, tuotteita, minkäänlaista alihankintaa, niin ennemmin tai myöhemmin sinne tulee kysymys sieltä isolta asiakkaalta, että hei, että mikä tämän teidän palvelun tai tuotteen tai yrityksen hiilijalanjälki on. Että meidän tarvitsee raportoida se osana meidän omaa vastuullisuusraportointia. Ja monesti tässä kohtaa sitten täällä päässä
niin puhelin soi ja yritetään miettiä yhdessä yritysten kanssa, että miten saataisiin nyt niin ketterästi se hiilijalanjälki raportoitua sinne asiakkaan suuntaan. Sen lisäksi, että sieltä niin isot firmat kysyy näiltä pienemmiltä, että hei, mikä se hiilijalanjälki on, niin mun mielestä vähintään yhtä tärkeää on, että nyt jokainen yritys siellä kysyy myös näiltä omilta isoilta asiakkailta, että hei, että minkälaisia vaatimuksia teillä on tulossa vaikka tähän hiilijalanjälkilaskentaan. Ja silloin pystytään jo ennakoimaan hyvissä ajoin luomaan mallia siihen, että milloin ja miten sitä hiilijalanjälkeä lasketaan ja millä tarkkuudella. Ja tosiaan PK-sektorilla tällä hetkellä on aika monen yrityksen vastuullisuushenkilön tai HR-henkilön tai toimitusjohtajan työpöydällä tämä hiilijalanjälkiselvitys. Ja me halutaan auttaa nyt siinä, että se olisi niin kuin mahdollisimman mutkatonta ja vaivatonta ja myöskin kustannustehokasta. Ja tämän päivän teema oikeastaan keskittyy siihen. Ja toki sitten palatakseni alkuun, niin totta kai sen lisäksi, että siellä on vaan niin kuin vaatimuksia ja ihan laista tulee ja niin kuin markkinat määrää sitä hiilijalanjäljen selvittämistä esimerkiksi, niin toinen juttu onneksi on se, että halutaan toimia aidosti kestävästi ja ottaa selvää ilmastovaikutuksista. Ja mun nähdäkseni, jos ei yritys ole vielä edes miettinyt hiilijalanjäljen laskentaa, niin sitten ollaan vähän myöhässä. Eli kyllä tämä on ihan perustekemistä tänä päivänä, kun halutaan toimia kestävästi. No mistä kaikesta se hiilijalanjälki nyt sitten oikein muodostuu? Niin ensinnäkin ihan kaikenlaisesta liiketoiminnasta aiheutuu hiilijalanjälkeä. Siltä ei oikein voi välttyä. Ja ehkä tähän tämmöisenä substanssina niin karkeat tämmöiset kaksi mallia, miten sitä hiilijalanjälkeä voi laskea, niin on tämä scope-jaottelu, eli esimerkiksi yrityksen liiketoiminnan päästöt määritellään tämmöiseen 3 eri scope-ryhmään. Puhutaan scope 1, 2 ja 3. Scope 1 tulee sieltä omasta energiankäytöstä, eli mitä tulee savupiipusta, pakoputkesta pihalle ja minkälaista sähköä käytetään. Scope 3 keskittyy sitten sinne hankintaketjuun ja toimitusketjuun. Eli täällä merkittävä on esimerkiksi ostetut tavarat ja palvelut. Ja sitten tuotteen hiilijalanjälkeä esimerkiksi tarkastellaan tässä oikealla puolella näkyvän elinkaariajattelun kautta. Eli mietitään, tai ei mietitä, vaan selvitetään, että mitä päästöjä ihan sieltä raaka-aineen valmistuksesta syntyy aina sinne lopputuotteen hävitykseen saakka. Tässä on 2 karkeata tämmöistä mallia. Ja nyt ehkä kysymys kuuluukin, että Matti, mitä kaikkea nyt sitten voi laskea esimerkiksi tällä meidän hiilijalanjälkilaskurilta? Joo, hyvä kysymys. Hiilijalanjäljen laskuri Carbon Calculator sopii kyllä oikeastaan kummankin tavan laskentatarpeisiin. Eli tuo vasemmanpuoleinen organisaation liiketoiminnan hiilijalanjälki, eli toi jaottelu tuossa pohjautuu tämmöiseen kansainväliseen GHG-protokollaan, niin sen tyyppinen laskenta onnistuu tuolla kalkulaattorilla, mutta myös sitten tuotteen elinkaarinen laskenta, että siellä se mekanismi tuon järjestelmän taustalla on rakennettu niin, että me saadaan kytkettyä joko liiketoimintamoodi tai elinkaarimoodi sinne taustalle käyntiin, niin molemmat vaihtoehdot onnistuu. Ja olikos niin, että nyt kun sulla tuossa on tuo demo tulossa, niin siinä keskityt nyt sitten tuohon liiketoiminnan päästölaskentaesimerkkiin. Pitäisikö sitä vähän kurkata? Kyllä, se on just näin. Eli mehän kysyttiin jo etukäteen, että mikä kiinnostaa eniten, ja ihailtavasti se hajonta oli tosi tasainen. Että sieltä oli niin projektin kuin tilauksen kuin palvelun kuin tuotteen ja kaikenlaiset laskennasta kiinnostuneita, mutta kuitenkin enemmistön veti just tämä liiketoiminnan eli yritystason päästölaskenta. Ja siihen kurkataan nyt sitten tämä meidän ihan demon muodossa. Niin mennään katsomaan. Eli ihan etusivulla niin pääsette totta kai kirjautumaan sisälle. Teille tuodaan yrityskohtaiset tunnukset. Tästä etusivun valikosta pystyy jo kielen vaihtamaan suomeksi tai enkuksi, jolloin valikot vaihtuu sitten esimerkiksi englanniksi tarpeen mukaan. Tiedetään, että tänä päivänä on KV-tyyppejä töissä ihan yrityksen sisällä, plus sitten, että kun halutaan raportteja esimerkiksi englanniksi, että pystytään niitä hyödyntämään tuolla kansainvälisessä markkinassa tai vaikka toisessa maassa olevien tytäryhtiöiden kanssa, niin tärkeää, että kieli on muutettavissa. No etusivulla on ihan karkea manuaali, niin kuin ohjeet kädestä pitäen, että miten tällä lasketaan, mutta mennään suoraan nyt sinne tekemään. Jätetään ohjeet lukematta, niin kuin monesti ihmiset toimii. Ja tähän aukeaa tuolta
nyt tämä hiilijalanjälkilaskenta niin pohjat. Ja nyt tässä meidän demolaskurissa, niin täällä on kaiken näköistä pohjaa, on vähän yritystä ja tuotetta ja on suomea ja englantia, mutta niin tärkeää ymmärtää, että siinä vaiheessa, kun teillä on laskuri käytössä, niin se on tasan tarkkaan räätälöity juuri sille teidän niin liiketoiminnalle tai tuotteelle tai mikä se palvelu ikinä onkaan. Ja voit olla ihan varma siitä, että täällä ei niin ole mitään ylimääräistä. Ja ehkä nyt niin sekin, jos miettii, että markkinoilla on monenlaisia laskuria, niin hyvä tiedostaa se, että meillä ei ole mitään valmista, että me vaan heitetään teille avaimet ja ruvetkaa laskemaan, vaan kaikki lähtee niin tyhjältä, puhtaalta taululta, ruvetaan sinne mallintamaan sitä teidän tuotetta tai mitä ikinä nyt lasketaankaan, ja katsotaan tavallaan, että mitä kaikkea siellä on taustalla, mitä pitää huomioida tässä laskennassa. Lähdetään täyttämään laskenta tai laskuria. Valitaan täältä tämä yrityslaskentapohja, joka on meille tänne luotu. Pistetään nyt otsikoksi vaikka 24, kun tässä rupeaa vuosi olemaan ihan loppusuoralla. Resepti on sitten meidän ilmastoasiantuntijan teille räätälöimä, oikeastaan se niin kuin laskennan sydän. Siellä on kaikki se niin kuin tausta-aineisto tai kaikki niin kuin päästölähteet, jotka on yhdistelty sitten oikeisiin päästökertoimiin. Ja nyt on tosi tärkeää ymmärtää just sekin, että jos te saatte vaikka, no kuvitellaan, tämä on nyt valmistavan teollisuuden firma, tekee vaikka metallituotteita, se on helppo kaikkea niin käsittää. Niin sieltä metallitukkurilta, joka toimittaa sitä raaka-ainetta, niin se onkin laskenut jo sille kyseiselle metallilaadulle tarkan hiilijalanjäljen. Niin silloin meidän asiantuntija käyttää sitä kerrointa täällä laskennan taustalla. Eli voit olla ihan varma, että se on aina niin tarkinta mahdollista laskentaa. Että ei mennä millään pelkästään niin keskiarvon keskiarvolla tai niin kuin, mikä on epätarkinta, niin sillä kustannusperusteisella laskennalla. Se on se viimeinen vaihtoehto, sit, jos ei mitään tarkempaa saatavilla, mutta aina ensisijaisesti se primääridata, eli tarkka hiilijalanjälkitieto tänne. Valitaan tosiaan tämä resepti, eli teillä siinä lukisi nyt vaikka, että yritystason hiilijalanjälki 24, jotain tämmöistä. Ja nyt tässä aukeaa tämä laskurin laskentapohja ja nämä kentät, jotka on teille tänne räätälöity. Ja näähän nyt heijastelee tässä kohtaa sitä scope-jaottelua, eli kun liiketoiminnan päästöt lasketaan sen scope-jaottelun mukaan, niin tämä lähtee ihan liikkeelle sieltä polttoaineesta energiasta, scope 1 ja 2 juttuja. Se, mikä on tärkeää ymmärtää, että kun tänne täyttelette näitä juttuja, niin joskus, kun on joku tämmöinen geneerinen laskuripohja, niin mistä sä avaat jonkun valikon, niin siellä voi olla 200 eri vaihtoehtoja, ja koetat sieltä sitten löytää, että no mikä nyt oli se meidän, ja mä en löyä täältä. Niin voit olla varma, että tämä on helppo täyttää, koska tehdään nämä kentät täysin teidän näköiseksi. Eli täällä nyt on vaikka megawattituntia sähköä, mutta jos tuntuu, että ei vitsi, että nyt on vähän hankala niin miettiä, että paljonko on megawattituntia sähköä mennyt. No okei, yritystason laskemisessa on aika helppo katsoa ihan sähkölaskulta, mutta jos tässä olisi niin tuotelaskenta kyseessä, niin kuinka paljon on vaikka yhden tuotteen valmistukseen mennyt sähköä, niin se voi olla vähän hankala, jos pitäisi tänne megawattitunteina syöttää. Mutta tehdään tämä laskentapohja niin, että te pystytte syöttämään tähän vaikka niin minuutit. Että tätä kappaletta, tätä tuotetta on nyt työstetty X minuuttia, kun me tiedetään keskiarvo, että montako kilowattituntia tai megawattituntia minuutissa kuluu, niin sieltä saadaan sitä niin kuin käytettävyyttä tähän laskuriin. Teidän ei tarvitse niin kuin tuskailla sen kanssa, että miten tätä täytetään, niin mistä nämä lukemat löytyy. Lähdetään heittelemään tänne. Ihan nyt sitten pistetään sinne vähän jätteitä ja tosiaan vähän pakkausmateriaalia ja kuljetustakin pistetään. Se on tullut vaikka Pohjois-Suomesta nyt tänne jotakin osaa sieltä. Työmatkaliikenne, eli sehän on myöskin mielenkiintoista, miten firman henkilöt kulkee töihin. Tuleeko ne polkupyörällä vai lentokoneella, sillä on merkitystä hiilijalanjälkeen. Liikematkat, eli ne on sitten niin kuin työpäivän aikaiset reissut. Pistetään sinne vähän sen työvaatteet. Siellä on metallipajassa tarvii haalareita. Heittelen tänne nyt tosiaan näitä lukuja ihan summan mutikassa, että älkää nauraskelko, jos pistän jotakin aivan hassua. Biogeeniset päästöt, tämmöinen ihan vaan knoppitieto, että nykyään pitää raportoida, ilmoittaa erikseen. Tarkoittaa sitä, että jos on niin vaikka puumateriaalia tuotannossa, niin se pitää ilmoittaa, niin pistetään tuonne nyt vähän, leikitään, että täällä nyt on puukahva jossain tuotteessa. Laskennan pystyy tästä tallentaa keskeneräisenä ja jatkamaan sitten myöhemmin sitä, tai tästä kun painaa nappia, että luo laskelma, niin se pamahtaa tuonne kohta näkyviin. Katsotaan.
Eli se tulee aina tänne niin kuin laskentapohjan alapuolelle ylimmäiseksi se uusin, mitä on tehty. Täältä pääset arkistoimaan, muokkaamaan tai sitten poistamaan se laskelma. Ja täältä nyt sitten näyttäisi tämä yhteenveto-etusivu. Ja tämä on semmoinen sivu, missä ei ole kauhean niin kuin arkaluontoista tietoa, mutta hyvin selkeästi näkyy, niin kuin, että mikä se kokonaistilanne on. Että jos joku kysyy, että no mitkä ne teidän yritystason päästöt on tai mikä sen tuotteen päästö on, niin tämän kun antaa, niin vastaa kyllä siihen kysymykseen ihan täysin. Eli täällä näkyy niin kuin kokonaispäästöt tonneina ilmoitettuna. Jos haluaa muuttaa yksikköä, niin saa myöskin kiloiksi, mutta yleensä puhutaan tonneista. On ne biogeeniset päästöt eritelty, mitkä on oltava. Ja sitten ihan tässä piirakassa, niin kuin, mikä se skooppijaottelu, tai jos kyseessä on tuote, niin tuotteen elinkaarijaottelu on. Tässä nyt tuli aika tyypillinen malli, eli Skooppi 3 muodostaa yleensä vähintään 70% yrityksen kokonaispäästöistä. Skooppi 2 ja Skooppi 1 siellä sitten pienempää osaa. Eli saatiin ihan lähellä todenmukaista oleva piirakka tähän, vaikka heitteli ihan päästäni noita lukemia. Tämän pystytään etusivun tosiaan tulostaa tuosta ihan suoraan niin kuin PDF-ksi. Näin, se on selkeä. Siinä ei ole mitään se ihmeellisempiä. Sitten täältä niin kuin ylävälilehti. Täällä on tämmöinen niin kuin skooppijaottelu, niin kuin ylätason jaottelu vielä tehty. Sieltä näkyy kokonaispäästöt. Mutta se, mikä tässä on niin kuin oleellista, että tuo GHG-protokolla, mikä on siis se laskennan viitekehys, joka on tämä niin kuin tunnetuin ja tarkin maailmalla eniten käytetty laskennan viitekehys, niin se edellyttää, että eritellään sitten täältä Skooppi 2, eli sieltä energiasta, niin markkinaperusteiset ja sijaintiperusteiset päästöt. Tämäkin on nyt vähän tämmöistä knoppitietoa, mutta hyvä tietää, että täältä saa suoraan ne lukemat niin kuin eriteltyä. No sitten vikasivu on mun mielestä kaikista mielenkiintoisin. Eli tämä nyt avaa kaiken sen, mitä se on se teidän hiilijalanjälki syönyt. Ihan otsikkotasolla, mihin ryhmään se niin kuin kuuluu, mikä se tarkka päästölähde on siellä ollut. No täällä on esimerkiksi nyt Helenin sähkö, no se voisi olla vaikka Vattenfalli, mikä ikinä siellä on käytössä. Paljonko sitä on mennyt, mikä sen yksittäisen niin kuin päästölukema on, minkälaista prosenttiosuutta se näyttelee siitä kokonaisuudesta ja myöskin sitten, mihin skooppiryhmään se kuuluu. Ja Skooppi 3, kun on 15 alakategoriaa, niin sitten on vielä erikseen lueteltu, että niin kuin Skooppi 3 ja vaikka kategoria 4 kuljetukset. Ja tämä on mun mielestä tosi mielenkiintoinen, jos haluaa just verrata vaikka, että miten päästöt on kehittynyt perättäisinä vuosina, tai sitten jos kyseessä olisi vaikka tuotelaskenta, ja halutaan tehdä tämmöistä niin kuin simulaatiota tai skenaarioita, niin tänne voisi syöttää niin kuin tehdä 2 eri laskelmaa. Toisessa olisi vaikka niin kuin kierrätyskankaasta tehty joku päällinen siihen jakkaraan, toisessa vaikka sitten nahasta tehty päällinen siihen jakkaraan. Ja sitten katsotaan, että no hei, että miten se vaikuttaa siihen kokonaishiilijalanjälkeen, kun vaikka raaka-aine oleellisesti muuttuu. Ja tätähän voi käyttää just niin kuin ihan tuotesuunnittelun pohjanakin. Hirveän mielenkiintoista, ainakin niin kuin meikäläisen näkökulmasta. Ja ihan samalla lailla tuosta saapi tämän tulostettua PDF. Tässä ehkä kaikki oleellisin nyt tästä. Matti, haluatko vielä kiteyttää tai onko jotain, mitä sun mielestä unohdin oleellista tästä mainita? Joo, ei. Hyvin kyllä kävit nuo perusominaisuudet läpi, että ehkä mitä nyt vielä vähän toistan tai kertauksena, niin kun tästäkin listasta näkyy nuo energiavaihtoehdot ja muut, niin täällä taustalla on niin kuin päästölaskennan ammattilaisen laatima resepti. Me kutsutaan sitä reseptiksi, eli se laskentalogiikka ja kaava ja ne lähteet, että minkä näköisistä lähteistä nyt sitten yrityksen päästöt muodostuu tai tuotteen raaka-aineet muodostuu, ettei tarvitse tosiaan niin kuin mennä semmoisella geneerisillä mallilla, vaan saadaan jo niin kuin tuloksena tämmöinen, voi sanoa, että ammattilaistasoinen niin kuin päästöraportti tai päästölaskelma verrattuna sitten niin kuin tuommoiseen ilmaisiin versioihin, mitä netistäkin löytyy. Että semmoiset käyttötapaukset, joissa täytyy olla jo esimerkiksi vaikka tuo energian jaottelu tuon GHG-protokollan niin kuin sijaintiperusteisen ja markkinaperusteisen jakauman mukaan, niin niitä ei yleensä tuolta ilmaisista laskureista löydy. Ja tosiaan nyt se, että niin kuin tärkeä osa tämmöisen laskurin käyttöönottoon on sen niin kuin asiakkaan kanssa yhdessä läpikäynti siitä liiketoiminnan rakenteesta, että minkä näköinen se liiketoiminta on, mitä raaka-aine-eriä siellä kulkee, mistä ne tulee, mihin ne menee, niin meidän ammattilaiset osaa sitten mallintaa tänne laskurin taustalla se malli, niin saadaan oikeaa ja tarkkaa laskentaa sitten tuotettua tällä. Kiitos, ja tosi hyvä tarkennus. Ja just tärkeää ymmärtää sekin, että
tähän menee niin kuin yhtä paljon asiantuntijatyöaikaa tähän laskurin kasaamiseen niin kuin tämän päästölähteiden määrittelyn osalta, kuin että jos meidän asiantuntijat tekisivät konsulttityönä hiilijalanjälkilaskentaa. Eli ei ole mikään semmoinen niin kuin pikaratkaisu tai jotenkin ylätason juttu, vaan yhtä niin kuin tasokasta tekemistä on ehdottomasti. No sitten mennään takaisin tänne meidän esitykseen, niin käydään vielä sitä projektin kulkua. Eli mitä tapahtuu, jos nyt te päätätte, että ei vitsi, että nyt me halutaan tämä laskuri käyttöön, tehdään vaikka tuotelaskuri. Niin aloitetaan aloituspalaverilla, jossa on teidän projektiin valittu asiantuntija, jonka kanssa käydään sitten porukalla läpi se laskettavan kohteen rakenne. Eli nyt vaikka, jos kyseessä olisi se metallituote, niin mitä kaikkea, minkälaisia raaka-aineita siellä on, minkälaisia niin kuin valmistusvaiheita on, minkälaista logistiikkaa, onko käytössä esimerkiksi uusiutuvaa energiaa siellä tuotantolaitoksessa. Niin kuin tämä tavallaan röntgen skannataan se tuotteen, niin kuin, että mitä se pitää sisällään. No sitten kun aloituspalvelun jälkeen pääsette vähän itse vielä tarkentelemaan tätä, niin tosiaan me laaditaan teille semmoinen niin pohja, mihin te täytätte vielä niin kuin alekkain kaikki sen tavallaan, mikä on oleellista, mitä siellä niin kuin on siellä tuotteen taustalla. Ja tässä kohtaa nyt ei tarvita vielä niitä lukuja, eli vaikka, että kuinka paljon on käytetty metallia. Se on se luku, minkä te sitten itse syötätte tuohon laskuriin, mutta me tarvitaan se kysymys, tai vastaus sen kysymykseen, että mitä siellä on. Ja voidaan helpottaa tätä tekemistä just vaikka sillä, että laaditaan teille sellainen toimittajakysely, eli tämmöinen sähköinen verkkokysely, johon saatte linkin, jonka pystytte jakamaan vaikka kaikille teidän tavarantoimittajille, ja he sitten vastaa siellä omalla tasollaan siihen kyselyyn. Heiltä kysytään, että hei, että nyt tämä yritys X on selvittämässä tämän tuotteen hiilijalanjälkeä, että onko tälle raaka-aineelle teillä saatavilla esimerkiksi se hiilijalanjälkiraportti tai jotain muuta niin kuin tarkempaa tietoa siitä hiilijalanjäljestä tai ilmastovaikutuksesta. Ja hienoa, jos on, koska siinä vaiheessa sit me pystytään hyödyntämään sitä tietoa ja tuomaan se sinne laskurin taustalle, eli saadaan sitä primääridataa, tarkkaa laskentaa. Jos ei sitä olisi saatavilla, niin sitten totta kai meillä on käytössä niin kuin kattava määrä erilaisia tämmöisiä globaaleja päästödatapankkeja, ja pystytään sitten katsoa vaikka, no keskimäärin tämmöisen ja tämmöisen teräksen hiilijalanjälki on vaikka tämä. Me tuodaan se tarkin niin kuin tänne laskuriin mukaan. Jos olisi niin tavallaan haasteellinen tuote, vaikka joku tällainen kemiallinen seos siellä tuotannossa, mille ei oikein ole tutkittua tietoa eikä valmistajalta saatavissa, niin sitten pystytään käyttämään sitä europerusteista tarkastelua. Että mennään niin kuin tarkimmasta epätarkimpaan, mutta tärkeintä on, että sinne saadaan niin kuin luvut mukaan. No sitten seuraavina viikkoina meidän ilmastoasiantuntija rakentaa sitä varsinaista laskuria viikolla 6 karkeasti. Käydään se laskuri vielä yhdessä niin kuin läpi asiakkaan kanssa. Siellä esitellään, että mitkä ne toiminnallisuudet nyt on, ohjeistetaan siihen laskurin käyttöön. Ja vielä jos siellä nousee esiin jotain kohtia, mitä pitäisi viilata, tai että hei, että nyt olisi ehkä selkeämpi meille, jos siinä olisi tämmöinen ja tämmöinen valikko, niin sitten vielä viimeistellään se laskuri niin kuin asiakkaan tarpeen pohjalta. Ja viimeisessä vaiheessa totta kai luovutetaan se laskuri asiakkaalle, ja ei vaan niin kuin heitetään laskuria ja tunnuksia, ja sitten perävalot näkyy, vaan me tarjotaan koko sopimuskauden ajaksi totta kai semmoinen tuki siihen laskurin käyttöön, että jos tulee jotain pulmia, niin meihin voi olla yhteydessä, ollaan sitten kaverina siinä. Se on meille tärkeää, että asiakkaalle ei tule semmoinen, että jää yksin nyt jonkun himmelin kanssa sinne kotiin. Siinä ehkä tyypillistä projektin kulkua. Sitten vielä tiivistetään tämän päivän sisältö, eli minkä takia Carbon Calculator olisi nyt sitten hyvä ratkaisu. Mä näen, että ehdoton valtti siinä on tämä, että se on 100% räätälöity. Siihen voit olla ihan varma, ja se täyttää GHG-protokollan mukaiset vaatimukset. Perustuu siihen ihan aitoon ilmastoasiantuntijatyöhön. Meillä on tosi kovaa osaamista täällä talossa kattavasti eri toimialoilta, niin se on valttikortti myöskin meillä. Aina tarkkaan valitut päästökertoimet, pyritään aina suosimaan sitä primääridataa, eli sitä tarkkaa dataset toimittajalta. Mä näen myöskin niin kuin tärkeäksi asiaksi, että tämä on selainpohjainen. Tätä pystyy käyttämään niin kuin mistä päin maailmaa tahansa, miltä tahansa koneelta, kun saatte ne tunnukset sitten käyttöön sinne. Hirveän selkeä, helppokäyttöinen. Ollaan niin kuin tavallaan riisuttu tästä kaikki semmoinen ylimääräinen sälä, että tämä on varmasti mahdollisimman niin kuin looginen tämä käyttöliittymä. Kielivalinta, tosiaan suomi, englanti. Jossain tapauksessa voidaan miettiä jopa ruotsia, jos sille on tarve, mutta pääsääntöisesti suomi ja englanti on ne, millä mennään.
se, mikä on tämmöisen työkalun etu myöskin, mahdollistaa sen laskennan tekemisen oman aikataulun mukaan. Eli ei ole sidottu se meidän asiantuntijan kalenteri, että milloin kerkii toteuttaa laskentaa konsulttityönä, vaan te voitte tehdä just niin usein tai just niin harvoin kuin mikä hyvältä tuntuu, vaikka kerran kuussa tai sitten tyypillisesti varmaan semmoinen perus, miten lasketaan vaikka liiketoimintaa, on silloin kerran vuodessa, kun tilikausi on päättynyt, niin on sen laskennan aika. Tämä on kustannustehokas. Just tuossa tein vähän tuommoista niin kuin simulaatiota tähän hinnoitteluun, niin karkeasti, jos meillä tehtäisiin konsulttityönä, eli asiantuntija laskisi ja raportoisi yrityksen, tämmöisen PK-sektorin, vaikka metallifirman hiilijalanjäljen, niin se on luokkaa 8 000, 9 000, 10 000 euroa. Se kertaluontoinen laskenta ja toistuu sitten vuosittain. Toki nyt riippuu tosi paljon yrityksen koostaa päästölähteistä, mutta jos nyt pitäisi jotain karkeata keskiarvoa heittää. Versus sitten, että tämä hiilijalanjälkilaskuri, niin sen niin kuin perustamiskustannus, eli silloin kun me kasataan se, niin se on noin 7 000, 8 000 euroa tämän tyyppiselle firmalle. Ja sitten se pyörii niin kuin lisenssimaksulla, eli aina 12 kuukauden käyttölisenssi, se on semmoista 2 000 euron luokkaa. Eli tavallaan ensimmäisen vuoden jälkeen ne kustannukset sille laskurille on noin 2 000 euroa vuodessa. Ja mä laskin jo, että niin kuin 3 vuoden aikana se on semmoinen 10 000 säästö. Että ihan kiva sitten käyttää johonkin muuhun vastuullisuustyöhön esimerkiksi. Ja tämä pystytään tekemään niin kuin ihan pikkusille firmoille tätä laskuri, tai sitten ihan suurille organisaatioille. Eli tässä on hirveä niin kuin vaihteluväli. Ei olla lähdetty sitä tässä kohtaa niin kuin liikaa rajaamaan esimerkiksi sitä käyttäjäryhmää. Eli jos teillä on mielessä joku, että hei, me tarvittaisiin vaikka tämmöiselle projektille laskuri, niin ottakaa ihmeessä yhteyttä, niin mietitään, että millainen kokonaisuus sitten teitä palvelisi parhaiten. Laskuri on myöskin havainnollistava silleen, että siinä on mahdollisimman selkeäksi pyritty tekemään se tulossivu ja se varsinainen raportti, joka sieltä sitten tulee, missä on listattu ne kaikki niin päästölähteet, ja se on haluttu eriyttää silleen, että te voitte sisäisesti käyttää sitä, vaikka missä on ne kaikki päästölähteet lueteltuna, ja sitten ulkoisesti viestiä siitä, missä oli se piirakka etusivu. Ohjeistus ja tuki, päivitys säännöllisesti sisältyy tähän, ja se, mikä on hyvä, niin on myös tuo mahdollisuus dataintegraatio-automaatio. Ja ennen kuin mennään sinne, niin haluan vielä mainostaa tätä meidän kampanjaa, eli nyt uusille tilauksille, jotka tehdään joulukuun loppuun mennessä, niin tämä ekan vuoden lisenssimaksu, eli karkeasti nyt keskimäärin se 2 000, 2 500 euroa, niin on sitten ilmaiseksi. Eli ekalta vuodelta ei sitä tule. Tämä kannattaa ehdottomasti hyödyntää tämä kampanja, jos suinkin on ajankohtainen. Ja laskurihan pystytään tekemään sille, että se on teillä käytössä vaikka sitten ensi juhannuksesta eteenpäin, mutta että se sopimus tehdään tämän vuoden puolella, niin saa sen tuolla kampanjahinnalla. Ja nyt se data ja automaatio on monesti semmoinen, mikä hirveästi kiinnostaa asiakkaita, ja meidän Matti on siinä ekspertti. Meille oli tullut tämmöinen ennakkokyssäri jo, joka mun mielestä aika vahvasti heilahtaa sinne sektorille, niin Matti, jeesappas vähän, mitäs vastasit tälle kysyjälle, jonka mielestä, tai jolla on ihan valtava määrä, niin kuin puhutaan tuhansista tuotteita, ja hankala saada just sitä Scope 3 dataa tarpeeksi niin kuin kattavasti, jotta pystyttäisiin tekemään se yritystason laskenta. Niin mikäs homma? Joo, kiitos. Tämä on tyypillinen semmoinen niin kuin tämän hetken monenkin yrityksen haaste, että se liiketoiminta tai tuoterakenteet on monimutkaisia ja siellä on paljon toimittajia ja paljon raaka-aineita ja muita. Ja se tiedon keruu sieltä kumppanikentästä on aika haastavaa. Tuolla chatissakin oli tähän viittaava kysymys tullut. Sinänsä tämä ei nyt suoraan ratkaise sitä ikään kuin tavarantoimittajan tiedon toimittamisongelmaa, että jos pitäisi 1000 toimittajaa käydä läpi jotenkin automaatiolla, niin sellaista toiminnallisuutta meillä ei vielä tässä ole, mutta semmoinen on meillä kyllä niin kuin tuolla piirustuspöydällä ollut ajatuksissa myös, mutta ehkä sitten se, missä pystytään jo sitä auttamaan, on se, että jos yritys on saanut oman järjestelmänsä, esimerkiksi vaikka toiminnanohjausjärjestelmän jo tuotteiden raaka-aineet ja niiden määrät ja sanotaan niin kuin semmoista perustaustatietoa, painoja, hintoja, muita, mitä pystytään hyödyntämään tässä laskennassa, niin semmoinen valmiina oleva data me pystytään jo niin kuin siirtämään sähköisesti suoraan tänne laskurin pohjaksi. Eli esimerkkinä vaikka jotain tuotteita, otetaan esimerkki vaikka joku kenkävalmistaja, jolla on 500 eri kenkämallia ja niihin niin kuin raaka-aineluettelot ja määrät olemassa, niin koko tämä paketti me voidaan siirtää tuonne laskurin
sisälle automaattisesti, eli se luo jokaiselle kenkämallille tai pääryhmille niin kuin omat reseptit sinne. Ja sen lisäksi, kun tuo äskeinen sunkin demotoiminnallisuus siinä idea oli se, että sinne syötetään siitä näitä käytettyjä määriä, paljonko on kulutettu energiaa tai paljonko on käytetty raaka-aineita, niin myös tämä raaka-ainekäyttö tietyissä tapauksissa pystytään automatisoimaan. Eli se raaka-aineluettelo ja sitten tiettyihin malleihin käytetyt raaka-ainemäärät me saadaan jo sähköisesti ikään kuin tuonne laskurin noihin kenttiin syötettyä valmiiksi. Ja sitten se on enää oikeastaan kyse siitä, että painetaan vain print-nappulaa, niin saadaan raportti sieltä ulos. Vastaanko samalla nyt sitten tuohon toiseenkin kysymykseen, osittain jo vähän siihen sivusinkin. Tässä ehkä tätä voi ajatella tätä toista kysymystä nyt vähän kahdellakin kantilla. Eli jos on nyt oma tuote, jonka niin kuin rakenne tai kokonaisuus vähän elää esimerkiksi vuodesta toiseen, niin silloin tuo laskuri vastaa tähän kysymykseen oikeastaan niin, että kun me luodaan sinne se valmistusresepti, niin jos siellä nyt esimerkiksi vaikka joku maalityyppi vaihtuu toiseksi, joku pintakäsittelyaine tai energiankulutus vaihtuu toiseksi, niin silloin aina ikään kuin tekemällä uuden laskennan tämän laskurin kautta, niin saadaan tulostettua uusi tulos sille. Tai jos taas sitten kysymys oikeastaan liittyy siihen, että kun tämän laskennan taustalla on näitä päästökertoimia, niin tähän meidän vuosilisenssimaksuun sisältyy näiden päästökertoimien niin kuin ajantasainen päivitys kerran vuodessa. Eli esimerkkinä tuossa demossakin oli tuo Helenin sähkö- ja kaukolämpöenergia, niin käytännössä voimalaitoksetkin vuosittain päivittää sitä omaa sähköntuotannon tai energiantuotannon päästökertoimia, niin ne tulee meiltä automaattisesti palveluna hintaan sisältyen tuonne järjestelmän taustalle. Hyvä pointti. Kiitos Matti. Tässä tuli jo vähän tämmöistä teaseria tuohon meidän datapuolenkin. Voidaan siitä joskus ottaa ihan oma webinaarinsa sitten. Sitten referenssit kiinnostaa tietysti aina. Tässä nyt on meidän muutamia laskuriasiakkaita. Laskuri on ollut aktiivisessa myynnissä karkeasti semmoisen vuoden verran ja ollaan saatu jo hienoja projekteja niin kuin käyntiin ja valmiiksi. Tässä ehkä nyt näkyy tämä niin kuin hajonta, että on paljon niin kuin valmistavaa teollisuutta. Sinne on tehty tuotelaskentaa, että sitten niin kuin liiketoiminnan laskentaa. Mutta hyvänä nostona tässä esimerkiksi just Evitec ja Tietokeskus, jotka on tämmöisiä niin kuin IT-taloja, jotka myöskin laskevat hiilijalanjälkeen tällä laskurilla. Eli ei ole mitenkään niin kuin rajattu mitään toimialaa tästä kokonaan ulos. Ja se onkin ehkä semmoinen, että rohkeasti niin kuin kysykää, vaikka teillä olisi vähän niin kuin jopa normaalista poikkeavaakin toimintaa, että onnistuisiko tämä laskuri, niin ihan varmasti onnistuu. Niin mielellään otetaan hyvin kattavasti erilaisia asiakkuuksia tällekin kentälle. Mutta palvelee tietysti erityisen hyvin näitä niin kuin teollisen valmistuksen alihankintayrityksiä, jotka raportoisit yleensä näille isommille firmoille. Ja sitten meidän viimeisin valmistunut asiakaskeissi just tuli hetki sitten uunista ulos. Fredman Group, varmasti kaikille tuttuja tuotteita. Eli sieltä löytyy tämmöisiä erilaisia keittiötarvikkeita, pakkausratkaisuja tekevät kotikeittiöihin ja ammattilaisille. Ainakin meiltä löytyy tälläkin hetkellä tuolta leivinarkkia. Ja heille on tehty tämmöinen tuotekohtainen hiilijalanjälkilaskuri, jolla on sitten helppo raportoida hiilijalanjäljestä. Ja erityisesti nyt tiedetään, että esimerkiksi nämä päivittäistavaraliikkeet, niin siellä koko ajan vastuullisuusvaatimukset kiristyy, niin on ollut nytkin tässä tämän syksyn aikana niin kuin useiden semmoisten yritysten kanssa jutulla, jotka valmistaa jotakin niin kuin päivittäistavaraliikkeelle, ja sieltä on tullut kyselyä sitten, että hei, mikä se hiilijalanjälki on, niin tämmöisellä laskurilla se onnistuu. Ja Kaarina Kiema, Fredmanin vastuullisuus- ja laatupäällikkö, on ollut kyllä tosi tyytyväinen ja tykkää siitä, että tämä on niin kuin konkreettinen tapa auttaa omia asiakkaita siinä ilmastotyössä ja myöskin niin kuin mahdollistaa sen kehityksen. No sitten kysymyksiä. Mäpäs vaihoin täältä ruutua, niin näen, että mitä mahdollisesti sinne chatin puolelle on tullut. Onko Matti ehtinyt sieltä jo jotain nostaa? Tässä oli ensimmäinen tai alkupäässä kysymys tästä toimittajakentän päästöjen kyselyistä. Siihen tuossa osittain jo vähän viittasinkin, mutta tosiaan nyt meillä ei vielä ole toiminnallisuutta semmoiseen niin kuin automaattiseen, miten voisi sanoa, toimittajakyselyn lähettämiseen ja hallintaan. Että semmoista tosiaan on tuossa piirustuspöydällä vähän pyöritelty, mutta siihenkin liittyy muutamia semmoisia käytännön probleema-asioita vähän, niin ennen kuin päästään sinne nyt sitten
ratkaisuun, vielä toistaiseksi, että ei valitettavasti ihan siihen tuo apua. Se on totta. Ja luontojalanjälkeen voin vastata minä, niin vielä ei luontojalanjälkeä, eli tätä biodiversiteettiä niin kuin pystyy laskurilla laskemaan, mutta ainakin kovassa toiveessa on, että saataisiin sellainenkin toiminnallisuus jollain aikajänteellä tähän laskuriin. Eli kun meiltä talosta löytyy tämä luontojalanjäljen laskennan osaaminen, niin miksipä ei sitä tuotaisi myöskin tähän laskuriin, että kyllä se niin tärkeä juttu on. Mutta luontojalanjäljen laskenta toistaiseksi meillä niin asiantuntijatyönä, että jos tämmöinen kiinnostaa, niin ehdottomasti jutellaan lisää. No Matti osaa sitten varmaan sanoa tuohon, että kuinka kattava päästötietokanta tässä laskurissa on. No tosiaan nyt niin kuin säkin tuossa esityksessä jo toit esille, niin me käytetään nyt niin kuin käytännössä ammattilaisten yleisesti käyttämiä päästökerroinkantoja, mitä maailmalta löytyy, sekä maksullisia että julkisesti avoimia. Ja käytännössä se on nyt niin sanotusti parasta, mitä tarjolla on, olkoonkin, että siellä niin kuin se ei vielä lähellekään niin kuin kata ihan kaikkia maailman asioita, että kyllä vielä niin kuin aina monessa kohtaa joudutaan sitten jollain tavalla niin kuin tämmöistä geneeristä raaka-ainetietoa käyttää, mutta tilanne paranee koko ajan ja meillä myös niin kuin aktiivisesti itse seurataan ja kerätään näitä päästötietoja, päästölähteitä ja niiden päästökertoimia tuolta maailmalta ja syötetään tuonne kantaan, että vähän tapauskohtaisesti aina katsotaan, että toisille toimialoille löytyy jo aika kattavastikin, mutta sitten on toisia toimialoja, joku vaikka tosiaan niin kuin kemian prosessiteollisuus, missä vähän vähemmän niin löytyy sitten niin kuin valmiina näitä. Yes. Sitten Tomi on kysynyt siellä, että onko tämä yhtä pätevä varmentamaan hiilijalanjälki kuin ammattilaisen tekemä laskenta, niin sanotusti ulkopuolisen varmentama. Ihan tiedä, puhutaanko tässä nyt laskennasta ja varmentamisesta niin kuin erillisinä termeinä, mutta siis tämä on yhtä pätevä niin kuin tuottamaan hiilijalanjälkilaskentaa kuin se meidän asiantuntijan tekemä laskenta. Toki raportti on suppeampi laskurissa, kuten huomasitte, siellä on ne rivit, siellä ei ylimääräisiä niin kuin tämmöisiä muotoiluja, että hiilijalanjälkemme on sitä, tätä, sieltä puuttuu ne, mitkä taas sitten meidän päästöraportissa, joka on asiantuntija kirjoittaminen, totta kai siellä on niin kuin sanallistettu sitä asiaa enemmän ja se on kattavampi, mutta siis laskennan niin kuin tarkkuudeltaan on ihan vastaava, koska ihan niin kuin konsulttilaskennassakin, niin mehän ollaan niin kuin asiakkaalta tulevien tietojen laadun tai oikeellisuuden varassa. Eli yhtä lailla asiakkaalla vastuu, kun se täyttää laskuria, että ne tiedot, mitä sinne on syötetty, on oikein. No sitten eri asia on totta kai, että pystytään vielä kolmannella osapuolella todentamaan. Ja toistaiseksi ainakaan meidän laskuriasiakkaat ei ole lähtenyt todentamaan niitä laskentoja, eiköhän sekin onnistu, mutta se, mitä totta kai pystyy, niin tämmöisiä niin kuin konsulttityönä tehtävää laskentaa, niin on meidänkin tekemään sitten todennettu. Toivottavasti vastaus kysymykseen. Jos ei, niin pistä Tomi vielä jatkoa tuohon. Ja Saija olikin vastannut jo siihen luontojalanjälkiasiaan. Ja sitten Essi kysyy, että voiko lähettää toimittajakyselyä, poistaako sähköpostien lähettämisen tarpeen. No siis tämä on tämä meidän sähköinen niin kuin toimittajakysely, mikä tehdään, se niin kuin linkki, että periaatteessa teidän täytyy niin kuin lähettää se itse vaikka ryhmäpostina sinne teidän niin kuin tavarantoimittajille, mutta sitten varsinainen se niin kuin datanhallinta, mikä sieltä tulee, niin sehän tulee näkyviin tänne meidän asiantuntijoille, että teidän ei tarvitse sitä erikseen käsitellä siellä asiakkaan päässä. Ja tuohon, että jos laskija vaihtuu, niin toki on vaara, että niin kuin se tieto tavallaan häviää, mutta voidaan tämmöisen tapauksen niin kuin turvaamiseksi vaikka sopia niin, että se niin kuin tulokset, niin kuin mitä toimittajat on vastannut, niin se toimitetaan asiakkaalle. Että tämmöistä keissiä en muista ehkä, tai tarvittaisiin, että olisi ollut, mutta ilman muuta mitä on mahdollista, jos on huolena just se, että sieltä niin kuin jotakin tietoa häviää. Ja Jusu kysynyt käyttökustannuksia tai käyttöönottokustannuksia. No karkeasti tämmöinen PK-sektori, niin tämmöinen metallipaja alihankintafirma on aika tyypillinen, niin se käyttöönotto kustantaa semmoisen noin 7 000 €. Alkaenhan nämä on, jos on hyvin yksinkertainen liiketoiminta, niin 5 500–6 000 € alkaen on se käyttöönottokustannus, ja sitten siihen tulee se vuosilisenssi päälle. Ihan pienillä firmoilla, joilla on hyvin yksinkertainen toiminta, niin se on jotain vähän päälle 1 000 €, ja sitten tämmöisillä keskikokoisilla karkeasti 2 000–2 500 €, ja sitten isommilla siitä ylöspäin niin mietitään tapauskohtaisesti. Ja nyt tosiaan saa se ekan vuoden lisenssiin sitten veloituksetta, ja jatkossa sitten vasta tulevina vuosina, eli sen jälkeen kun yritys on käyttänyt sitä niin kuin ensimmäisen vuoden kokonaan ja lähtee sitten uudelle kierrokselle,
niin se on karkeasti se noin 2000 € sit se kustannus jatkossa. Jos Jusu tämä tuote kiinnostaa, niin pistäpäs viestiä tai rimpauta, niin jutellaan sitten lisää. Mä voin laskea ihan tarkkaa hintaa. Auki. No niin, ja siellä onkin Tiina vastannut. Ja sitten kertausopintojen äiti. Saako laskurin metodologia ja päästökertoimet niin lähteet esille vastuullisuusraportin varmennusta varten? No tähän niin kuin vastaus kyllä ja ei. Eli asiakas ei saa suoraan itse sieltä järjestelmästä näitä pihalle. Ja lähtökohtaisesti tämä laskuri on suunniteltu tämmöisille pienemmille firmoille, jos puhutaan yrityskohtaisesta laskennasta, joilla ei ole vielä niin kuin varmennuksen tarvetta välttämättä. Mutta totta kai tästäkin voidaan keskustella, että toimitetaan sitten erikseen se taustadata tai ne päästökertoimet ja niiden lähteet niin kuin erillisenä tiedostona varmentajaa varten. Mutta ihan keissikohtaisesti voidaan tätä miettiä. Ja ruuhkasta kysyy sitten Matti. Tällä hetkellä positiivinen tilanne, on pientä ruuhkaa, mutta sanotaanko, että aloituksia saadaan varmaan tonne jonnekin maaliskuulle. Ja sieltä sitten lähtee homma liikkeelle siitä, että kartoitetaan ensin se tausta ja käydään läpi se tuote tai yritys tai palvelu ja sitten lähtee meidän asiantuntijan niin kuin työ siitä eteenpäin, niin saadaan tästä varmaan semmoinen keskimäärin, mitähän siihen menisi 6 viikkoa aloituksesta sinne lopetukseen, niin pystytään laskuri tuottamaan. Toki jos jollain on nyt ihan hirveä kiire, niin sitten pistäkää viestiä ja katsotaan, mahtuisiko sinne alkuvuoteen vielä yksittäisiä aloituksia, että saadaan projekti äkkiä käyntiin. Pääsääntöisesti tähän mennessä ainakin kaikki on työstetty niin kuin etänä. Se on tämän nykyajan onni ja kirous, mutta siis etänä onnistuu. Ja totta kai meillä on Jyväskylässä konttori, että jos nyt sattuu varsinkin niin kuin paikallisia asiakkaita olemaan, niin sinne vaan paikan päälle, mutta lähtökohtaisesti etänä hoituu nämä palaverit, jos ei erikseen muuta sovita. Hei, ihan mahtava määrä kysymyksiä. Kiitos. Onko jollain vielä joku, että haluaisi ihan kättä nostaa vai esittää suullisestikin? Hiljasta on. Jos tulee jotakin mieleen, niin pistäkää ihmeessä viestiä tai rimpauttakaa. Kello rupeaa olemaan aika tarkkaan, hienosti vedetty, minuuttia vaille tapissa. Kiitos tosi paljon kaikille, jotka olitte kuulolla. Kiitos hyvistä kysymyksistä. Toivottavasti tämä nyt jollain toi semmoista helpotusta tähän joskus niin kuin hermoja raastavaan, että kaiken näköistä pitää raportoida ja niin tämä nyt on ainakin semmoinen, että millä saisi aika suoraviivaisesti sitä asiakasta sitten autettua. Minä kiitän. Matti, onko tähän sulla vielä viimeisiä sanoja? Ei mitään, kiitoksia. Kiitoksia osallistujille ja kiitoksia Lauralle vetämisestä. Ja tosiaan nyt sitten vaan, jos asia kiinnostaa, niin nykimään sähköisesti hihasta. Yes, kiitos.